Lähtöön nyt 2 minuuttia. Start om 2 minuutter. Yksi minuutti, e-minuutti. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtöauto liikkeellä. Ryhmä ajo 3-vuotiaille Suomessa syntyneille lämminverisille ja poissa 9. Beatrice de Veluve. Startbilen i rörelse. Struken häst nummer 9. Ensimmäisen lähdön starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 BVT Helion avaa kärkipaikalle hyvin liikkeelle myös 5 Isabelle Dittosen johtavan rinnalle. Nyt laukkaa 1 Greenfield Hugo, 4 Sampa Pati johtavan kantaan, toisen ulos 6 Born Silvery. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja kolmannessa ulkona suosikki 7 Masha Hero. Sisärataa kolmantena 3 Edivon Koh, hieman rakoa 10 Trophy Star, jälleen rakoa 1 Greenfield Hugo ja musta jäänyt paljon karteeseen laukannut 8 Ibiza Hippie. Takasuoraan mennään ja avaus puolikas numerolla 2 BVT Helion. Mennään aikaan 14,5. 1,5 kierrosta matkaa maaliin illan ensimmäisessä lähdössä, 3-vuotisen lähdössä. Suomessa syntyneet lämminveriset radalla. 2 BVT Helion jatkaa kärkipaikalla rinnallaan 5 Isabelle Ditto johtavan takana 4 Sampa Pati, toisessa ulkona 6 Born Silvery, kolmas sisällä 3 Edivon Koh, kolmas ulkona 7 Massa Hiiro, neljäs ulkona 10 Trophy Star. Tämän takana toista rataa viimeisenä 1 Greenfield Hugo, etusuoraan tullaan, illan ensimmäisessä lähdössä ja koko matkan on johtanut 2 BVT Helion, sen nimiin 1000 metrin väliajaksi. 18.0, toinen puolikas maltillisesti 21,5 vauhtia, lähdetään viimeiselle kierrokselle, 5 Isabelle Ditto johtavan rinnalla, 4 Sampa Pati johtavan takana, 6 Born Silveri toisessa ulkona. Kolmas pari, 3 Edivon Koha, 7 Masa Hiro, tätä seuraa 10 Trophy Star, jonka takaa suunnistaa kolmannelle 1 Greenfield Hugo. Samassa kolmannesta ulkoa lähtee kirimään 3.7 Masa Hiro, se etenee hyvin 3. kohti kärkeä, jossa menee 2 BVT Helion.
5 Isabel Ditto on taivaltanut sen rinnalla koko matkan. 4 Sampo Pati jatkaa johtavan takana. Nyt jo kärjen rinnalla 3.7 Massa Hiiro. Ja kärki troikalle 3. puolikkaan väliajaksi saadaan 18.5. Paha laukka numero 1 Greenfield Hugo ja 7 Massa Hiiro hakemaan johtopaikkaa. Ja iskee kohti kärkeä on 400 metriä matkaa maalin ja Massa Hiiro johtoon. 7 BVT Helion pysyy Massa Hiiron tahdissa. 1 Greenfield Hugo hylätään liian taukat. 3. on 4 Sampa Pati, 4. 5 Isabelle Ditto. Ollaan kaartumassa loppusuoralle ja 7 Massa Hiiro johtaa sen rattailla. Ari Moilanen, viime vuoden Vermont Champion, johtaa tätäkin tämänkin vuoden ajaliikaa 41. Tuleeko 41. 7 Massa Hiiro johtaa, hallitsee 2 BVT Helion on 2. 3. 4 Sampa Pati, 7 Massa Hiiro Ari Moilanen. Viimeinen puolikas 13.5, sista 513.5. Voittaja numero 7 Massa Hiiro ja voittoaika 16.8. Ari Moilanen pääsi virallisesti 5000 voiton kerhoon viime lauantaina Turussa. Hän on 4. suomalaiskuski, joka on ylittänyt tuon maagisen rajan. Jorma Kontio, Antti Teivainen ja Pekka Korpi ovat ehtineet ennen Moilasta. Moilasella on epävirallisesti voittoja enemmän, sillä tilastosta puuttuvat hänen ulkomailla ajetut ykkössijat. Tuore 50 aloitti ohjastajan uransa vuonna 1978 ja ensimmäiset ykköset tulivat vuonna 1981. 5000 voittoon on tarvittu 40 000 starttia. Myös ponilähtöjen Moilasen tilastoista löytyy 6 kappaletta. Niistä ei voittoja ole tullut. Tytär Pia Maria on tässä suhteessa paljon taitavampi. Mutta näin onnittelemme myös täällä Vermossa Ari Moilasta ja nyt onnittelemme totta kai myöskin Massa Hiiron omistajia Minna Moilanen ja Pia-Maria Moilanen. Minna Moilanen valmentaa ja voittoaika oli 16.8. Ja hienosti alkoi Ari Moilasen ilta tänään täällä Vermossa. Ja todetaan vielä, että Massa Hiiron kasvattajat ovat myös Pia-Maria ja Minna Moilanen. Virallinen tulojärjestys ensimmäisessä lähdössä on 7-2-4. 7-2-4 ordningsföljden i mål.
Nyt on 2 minuuttia seuraavan lähdön esittelyyn. Ja seuraava lähtö on oppilasmeeting. Ryhmä on jo lämmiverisille 2100 metriä poissa. Hevoset 1 ja 2. Suomen ravivalmentajat ry ja Suomen hevosurheilulehti Oy järjestävät oppilasmeeting kilpailun yhteistyössä raviratojen kanssa. Karsintalähdöt ajetaan syysjoulukuussa ja finaali Vermossa lauantaina 10.12. V75 ravien yhteydessä. Oppilaat saavat karsintalähdöistä pisteitä seuraavasti 20, 14, 10, 6, 5, 4, 3 ja 2 ja muut hyväksytyn juoksun ajaneet 1 pisteen. Pistelaskussa ovat mukana vain E-lisenssin omaavat oppilaat. Loppukilpailuun kelpuutetaan mukaan 12 eniten pisteitä kerännyttä oppilasta. Ja mikäli finaali ajetaan 75 lähtönä, myös C-ajoluvan haltijat saavat osallistua loppukilpailuun. Voittolinjalta saat markkinoiden parhaat vihjeet raveihin, pitkävetoon ja monivetoon. Puhelimella, tekstarilla tai netistä. Voittolinja on voittajan valinta. Ja toinen lähtö, oppilasmeeting lähtö, saa tulla esittelyyn. Poissa olivat siis 1 ja 2. Matka on 2100 metriä. Lärlingsmeeting, lopp 2. Linjelopp för vanbult 2100 meter, stryknaistana 1 och 2. Och loppet kan komma till defilering. Lähtöön 5 minuuttia, startom 5 minuuttia. Ja tototulokset lähtö 1. Voittaja kerroin 201, 118, 136 ja 255, 397 ja 18874. Finnair odds 201. 1.18, 1.36, 2.55, 3.97 och 18.874. Tulokset illan ensimmäisestä lähdöstä, jossa voittaja numero 7 Masahiro 16.8. Toinen 2 BVT Hellion 17.0. Kolmas 4 Samba Pati 17.3. Neljäs 5 Isabel Ditto 17.5. Viides 3 Edifon Koch 18.2. Kuudes 6 Born Silvery 18.4. Ja 7.10 Trophy Star 18.6. Liat laukat 1 ja 8.
Vinnar häst i första loppet var nummer 7 Masahiro 16-8. 2-2 BVT Helion 17-0. 3-4 Samba Pati 17-3. 4 nummer 5 Isabel Ditto 17-5. Och 5 nummer 3 Edi von Koch 18-2. Ja lähtöön aikaa 3 minuuttia. Start on 3 minuuttia. Kaksi minuuttia starttiin, 2 minuuttia. Yksi minuutti, e minuutti. Neljäkymmentäviisi. Kolmekymmentä. Viisitoista. Illan toinen lähtö, oppilasmeeting, ryhmää jo lämmiverisille 2100, poissa 1 ja 2. Kvällen Sandra Lopp, lärlingsmeeting, ostrykna hästarna 1 och 2, sträckan 2100 meter. Toisen lähdön starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle 8. Chené, se hakee johtopaikan 3 Maclear Rosea johtavan kantaa. 6 I Know It puikkaa kolmanteen sisälle. Ollaan ensimmäisessä karteessa ja 8 Chené johtaa toista ratarravaa ensimmäisenä 7 Fuming Gobalta. 4 sisällä 4 New Grow Memphis. Numero 9 Herok, pitkä laukka. Siis hylätään numero 9. Kolmannessa ulkona 5 Express Air, 4 ulkona 10 Barbara Spriha, 5 ulkona 11 Piece of a Choco. Chené avaa puolikkaan aikaan 16,0.
porukan hänillä viimeisessä ulkona 12 Toiska Nordic, illan toinen lähtö, oppilas meeting, matkaa maaliin, vajaat puolitoista kierrosta, 8 Gene jatkaa johtopaikalla. 7 Fuming Go Valtaravaa johtavan rinnalla, 3 Magliaroa saanut johtavan takana, toisessa ulkona 6 I Know It, 3 sisällä 4 New Grow Memphis, ollaan kartumassa etusuoralle, 5 Express Era Ravaa kolmannessa ulkona. Gene on johtanut koko matkan ja 7 Fuming Go valtaivaltanut toista rataa ensimmäisenä, 1000 metriä tälle kaksikolle 17,5, toinen puolikas 19, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 ulkona 10 Barbara Spriha, 5 ulkona 11 Piece of Choco ja 6 ulkona 12 Toska Nordic. Neljännessä sisällä laukkaa valtoimenaan hylätty 9 Hero Q, ollaan talli karteessa ja 800 metriä matkaa maaliin. Kärkipaikalla jatkaa 8 Gene, 3 McLaren Rosa on johtavan takana, toista rata ensimmäisenä 7 Fuming Go Balta. 6 I Know It on toisessa ulkona, 3 sisällä 4 New Grow Memphis. Nyt iskee kirja 10 Barbara Sprihasen eteen, kirjissä 5 Express Air. Kolmas puolikas 18,5, ollaan valmiita viimeiselle 500 metrille. 7 Fuming Cobalt prässää numero 8 Gene. Kolmatta kiertää vahvasti 6 I Know It, toisessa ulkona 4 New Grow Memphis, sitten sisärataa 3 Maglia Rosa. Kaukataka yrittää 10 Barbara Spriha, mutta sillä on kärki nelikkoon 10 metriä matkaa, 2,5 metriä matkaa maalin ja 7 Fuming Cobalt on saamassa yliotetta numerosta 8 Gene, toisessa ulkona pussissa 4 New Grow Memphis, kun 6 I Know It tulee vahvasti kolmatta. Loppu suora runsaat 100 metriä matkaa maaliin ja 7 Fuming Cobalt kärkeen, 6 I Know It haastaa hyvin, Kiritila hakee 4 New Grow Memphis, ei saa sitä, 7 Fuming Cobalt on ykkösenä sisältä puikkaa, kakkoseksi 4 New Grow Memphis, kolmas on 6 I Know It, ykkönen on 7 Fuming Cobalt ja Maarit Mäkelä. Viimeinen puolikas 16.0, Sista Femmyra Sexton 0. Oppilasmeeting lähdön voittaja on numerolla 7 juossut Fuming Cobalt ja voittoaika 17.5. 17.5 segertiden för häst nummer 7. Ja nyt onnittelemme oppilasmeetingin voittajaa numero 7 Fuming Cobalt, omistajaa ja Maarit Mäkelä Forssasta. Anssi Nurminen on valmentaja. Onneksi olkoon. Fuming Cobaltin kasvattajat ovat Maarit ja Harri Mäkelä Tammelasta.
Virallinen tulojärjestys on 7-4-6. 7-4-6 ordningsföljden i mål. Tulokset. Lähtö 2. Voittaja 7 Fuming Cobalt 17-5. Toinen 4 New Grow Memphis 17-6. Kolmas 6 I Know It 17-6. Neljäs 10 Barbara Spriha 17-7. Viides 8 Chenet 17-9. Kuudes 12 Tosca Nordic 17-9. 7.3 Maglia Rossa 18.0, 8.11 Piece of Choco 18.2 ja 9.5 Express Air 19.5. Ja vuorossa on nyt Vermon V5 vihjelähetys. Ja ennen vihjelähetystä vielä Toto, 13.23, 6.94, 4.85 ja 2.54. 130.91 ja 15.770. Tretton, 23, 6.94, 4.85 ja 130.91.
Seuraavan lähdön esittelyyn on aikaa nyt 3 minuuttia. Esittely siis 3 minuuttia ja Fintac Junioriliiga valmistautuu esittelyyn. Kolmas lähtö on tasoitusajo 3- ja 4-vuotiaille lämminverisille 2100 metriä. Poissa on 5 Roxanne Oos ja numeroa 10 Muscle Madness ajaa Jani Hautaviita. Tredje loppet Fintac Junior Liga kommer till defilering om 3 minuter, dryga 2 minuter. Handicap för 3-4-åriga varmlod 2100, struken 5 och häst nummer 10 Muscle Madness körs av Jani Hautaviita. 2 minuuttia esittelyyn, lähtö valmistautuu. Här är nu resultat från andra loppet som segrades av nummer 7. Fuming Cobalt med kilometertiden 17.5. 2. Nummer 4 Newgrow Memphis 17.6. 3. Nummer 6 I Know It 17.6. 4. Nummer 10 Barbara Spriha 17.7. Och 5. Nummer 8 Gené 17.9. Minuutti esittelyyn, Fintac Junioriliiga. Fintacin kattava valikoima ravituotteita on saatavilla paitsi Lahden Jokimaan liikkeestä, myös pääkaupunkiseudulla Hortsen myymälästä Kehä Kolmosen ja Vihdintien risteyksestä. Fintacin ja Hortsen tuotteita myyvät tietysti myös agrimarketit kautta maan. Katsasta myös Fintacin kärrymallisto, joka sisältää kilpa-, hiitti-, harjoitus- ja koppakärryt. Lähtöön 5 minuuttia, start on 5 minuuttia.
3 minuuttia lähtöön, start om 3 minuuttia. Voittolinjalta saat markkinoiden parhaat vihjeet raveihin, pitkävetoon ja monivetoon. Puhelimella, tekstarilla tai netistä. Voittolinja on voittajan valinta. Kaksi minuuttia, 2 minuuttia. Yksi minuutti, en minuut. Neljäkymmentä viisi. Kolmekymmentä. Viisitoista. Fintac junioriliiga, illan kolmas lähtö ja V5:n aloitus. Poissa viisi, numero 10 ajaa Jani Hautaviita. Lopp tre, första i V5:n, struken 5 och nummer 10, körs av Jani Hautaviita. Hevoset takaisin, lähtö uusitaan. Tilom start.
uusinnan aiheuttajat 6 David Dale Tapio Perttunen, 11 Alakasam Santtu Raitala ja syynä lähtölinjan liian aikainen ylitys. Orsaken var för tidigt över startlinjen och det var hästarna 6 och 11 som orsakade omstart. Lähtö hyväksytään. Kiihdytykseen laukkaavat 4 Incanto, 6 David Ale. Kärkipaikan hakee 3 General Venture. Se on V5:n kakkossuosikki. Johtavan kantaan 1 Chutin Pakka. Toista rataa ensimmäisenä 3. suosikki 2 Electric Cash. Sillä on kuitenkin kärki 2K:n matkaa. Kolmantena sisällä 8 Incredible Point. 4 sisällä 10 Muscle Madness. Toisena toista rataa pitkin lähdön suursuosikki 9 Buck Boko. Sen takana 7 Vanilla Queen. Takasuoraan mennään ja avauspuolikas ravataan aikaan 17,5. Junioriliigaa mennään V5:n avausta. Siellä laukkaa toiselta radalta 2 Electric Cash. 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Ja 9 Buck Boko etenee päättäväisin askelin kohti kärkihevosta, joka on numero 3 General Venture. 1 Chutin Pakka on johtavan takana. 8 Incredible Point 3 sisällä. Toista rataa ravaa toisena 11 Alakazam. 4 sisällä 10 Muscle Madness, 3 ulkona 7 Vanilla Queen. Kartoitetaan etu suoraan kolmannessa lähdössä V5:n avauksessa. 1000 metrin väliaika kärki 2K:lle 19.0. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 9 Buck Boko prässää johtohevosta haluaa kärkeen, kun kaadutaan tallikaarteeseen ja johtopaikka irtoaa. 9 Buck Boko johtoon, 3 General Adventure seuraa johtavaa, 11 Alakazam jää nää taivaltamaan toista rataa ensimmäiseksi, 8 Incredible Point jatkaa kolmas sisällä ja 10 Muscle Madness neljännessä. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoraan, silloin toisella ensimmäisenä 1 Chutin Pakka, toisella radalla on 11 Alakazam, sillä on kuitenkin kärkeen paljon matkaa. Kädessä jatkaa vauhdilla 9 Buck Boko, sen nimin kolmas puolikas ravataan aikaan 15.0. Kyyti on hyvää 3-vuotiaalle lämminverisille, kun lähdetään viimeiselle 500 metrille. 9 Buck Boko johtaa, 1 Chutin Pakka on puolittain sen rinnalla. Johtavaa seuraa 3 General Venture, toisen ulos nostanut 8 Incredible Point, sitten 5 metriä rakoa rinnakkain 10 Muscle Madness, 6 David Ale. 300 metriä matkaa maaliin ja suursuosikki johtaa. Sen takana on 3 General Venture. Kaadutaan loppu suoraan 200 metriä matkaa maaliin ja 9 Buck Boko hallitsee V5:n avausta. 3 General Venture, joka antoi sille kärkipaikan kierros maalista, kääntää toiselle ja tulee haastamaan, mutta ei pysty iskemään suurempaa haastetta, sillä 9 Buck Boko vie maaliin saakka.
Viimeinen 514.5, siis 514.5. Ja illan ensimmäinen V5-voittaja on numerolla 9 juossut Back Boko Markku Nieminen. 16.8 voittoaika Sexton Otta Segertiden. Suosikki oli omaa luokkaansa ensimmäisessä kohteessa. Markku, miten helposti tuo keulapaikka puolimatkassa heltisi? Kyllä se tuli ihan, että kyllä Markku tosiaan luopui siitä, mutta tämä ei vaan niin kuin mennä sinne keulaan. Mikäs siinä? En tiedä, tämä on vähän tämmöinen möllikkä vielä, että tämä on vähän, kai sitä ranskalaista on niin paljon, että sillä on omia ajatuksia niin paljon. Jotenkin tuntuu, että noin ravin puolesta tämä hevonen menee aika voimakkaasti eteenpäin. Kyllä menee jo, että kyllä se pikkuhiljaa oppii juoksemaan, että eihän se mitään kaunista katsotaan tuossa hiljassa vauhdissa ole, mutta se paranee aina vauhdin mukaan sitten. Sä oot jo vihjaillut, että tänä syksynä saattaisi olla edessä Ruotsin keikkaa. Oliko tämä sellainen startti, että tämä evästää lähtemään sinne? No jotenkin tuntuisi, että me ehkä käydään kokeilemassa Breeders Crownin välieriä, että jos vaan tuntuu, että kaikki on kunnossa, niin olisi ihan mielenkiintoista, mutta kyllä se kausi jää sitten siihen, että koitetaan ensi vuonna sitten uusi eväin. Menestys sinne ja onnittelu tästä voitosta. Kiitos paljon. Ja voittajaa onnittelemassa vuonna 2009 vuoden pakolaisnaiseksi valittu Fatbarde Hetemai. Parhaat onnittelut vielä numero 9 Back Boko Stall Eliitteen Tampereelta ja Markku Nieminen. Ja hevosen hoitaja Toni Saarinen saa myös onnittelut. Seuraavaksi raportoidaan V5-pelistä. Tänä iltana vaihto 404 921 ja 10.
Jakosumma 263 198,70. Ensimmäisen V5-lähdön voittaja, numero 9, Back Boko, poissa 5. Se oli eniten pelattu, prosentilla 59,59. Kappaleita 105 829 ja arvo 2,40. Ja tototulokset, lähtö 3. Voittajakerroin 1,42, sijat 1,10, 1,39 ja 1,99. Kaksariyhdistelmä 9,3, kerroin 3,72. Ja tähän lähtöön pelattiin 28 501 ja 50. Vinnar oddset 1,42, spel på plats 1,10, 1,39 och 1,99. Kombination oddset 3,72. Man spelade 28 501,50. Här rapportering från V5-spelet efter första loppet. Omsättningen ikväll 404 921,10 €. Utdelningssumman är 263 198,70. Första loppet vanns av häst nummer 9 Back Boko. Han var mest spelad med procenten 59,59. Radar 105 829 och värdet 2,40 €. Nyt on 1 minuutti aikaa esittelyyn. Neljäs lähtö valmistautuu. Defilering om 1 minuut. Ja sillä välin tulokset kolmannesta lähdöstä. Voittaja oli 9, Back Boko 16,8. Toinen 3, General Avenger 17,0. Kolmas numero 8, Incredible Point 17,4. Neljäs 6, Davy Dale, 18,0. Viides 1, Chutinpakka, 18,2. Kuudes 10, Muscle Madness, 17,9. Seitsemäs 4, Incanto, 18,8. Kahdeksas 2, Electric Cash, 18,9. Yhdeksäs 7, Vanilla Queen, 19,2. Ja 10.11. Alakasam 21.1. Vinnarhest nummer 9, Back Boko 16.8. 2.3 General Avenger 17.0. 3.8 Incredible Point 17.4. 4.6 David Dale 18.0. Och 5.1 Chutinpakka Aderton 2. Ja katsotaan vielä väliajat.
Lähtöön 5 minuuttia, start on 5 minuuttia. Ja yksi illan päälähdöistä on tässä vuorossa Tamma Tähti, ryhmäajo Lämmiveri Tammoille 2100 metriä ja lähtö on käsiohjelman mukainen. Linjeloppför varmblodiga stun 2100 meter kör som detta fjärde loppo alla hästarna är med. Ja vielä palataan tuloksiin, eli väliajat lähdössä olivat 17.5, 19.0, 15.0 ja 14.5. Meillä on tiedänä iloppet va 17.5, 19.0, 15.0 och 14.5. Lähtöön 3 minuuttia, 3 minuuttia till start. Kaksi minuuttia, 2 minuuttia. Lähtöön on nyt aikaa 1 minuutti, Vichorom en minuut. Neljäkymmentäviisi. Kolmekymmentä. Viisitoista.
Lähtöauto on lähtenyt liikkeelle. Tamma tähti, lähtö 4. Ryhmä jo Lämmiveri Tammoille 2100 metriä, 8 hevosta mukana. Stuskärne loppet, lopp 4. 2100 meter alla åtta hästarna med. Neljännen lähdön toisen V5-kohteen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Lähtölaukat numerolle 2, Jukata Mike 3, Cachulet. Kärkipaikkaa havittelee 5, Bianca Cheney. Se pääsee johtoon. 4, Chocolate Chip Chip seuraa johtavaa. 6 Elegance Kempe, 2 suosikki nyt, 4 suosikki numero 5 Bianca Cheney rinnalle, ja Bianca Cheney pitää johtopaikkaa. Kolmantena sisällä 1 Amanda Duo, joka on V5 suosikki, sen takana 7 Arctic Love ja pääporukassa viimeisenä 8 River Tempest. Takasuora mennään, niin 5 Bianca Cheney jatkaa johtopaikalla, 6 Elegance Kempe rinnalla, avauspuolikas on reipas 11,5. Puolitoista kerrosta on matkaa maaliin ennen se lähdössä toisessa V5-kohteessa Tamma tähdessä. Numero 2 Jukatan Mik hylätään pitkä laukka. Ja nyt kärkipaikka vaihtuu, kun on 1400 metriä matkaa maaliin. 6 Elegance Kempe kärkeen, 5 Bianca Cheney seuraa, 3 sisällä on 4 Chocolate Chip Chip, parikymmentä rakoa, 1 Amanda Duo. Sen tuntumassa 7 Arctic Love, tämän takana 8 River Tempest, harvassa jonossa mennään, kaarutaan etusuoraan. Ja nyt vauhti hieman rauhoittuu. Etusuoraa tullaan. 6 Elegance Kempe johtaa sen nimiin. 1000 metrin väliaika on 14.0. Hyvä väliaika. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 6 Elegance Kempe johtaa. 5 Bianca Cheney seuraa. 4 Chocolate Chip Chip on kolmas sisällä. Nyt suosikki 1 Amanda Duo kääntää toisen radan letkan vetäjäksi. 7 Arctic Love seuraamaan sitä. Ja kolmanteen ulos 8 River Tempest. Ollaan tallikaarteessa 800 metriä matkaa maaliin ja kärkipaikalla jatkaa 6 Elegance Kempe, 5 Bianca Cheney kääntää nyt sen rinnalle. Näin 1 Amanda Duo saa paikana toisesta ulkoa, 4 Chocolate Chip Chip etenee johtavan kantaan, 7 Arctic Love kolmas ulkona, 4 ulkona 8 River Tempest, 19 mentiin kolmas puolikassa. Mentiin maltillinen edellinen tonni ja nyt on vauhti hyvä, kun lähdetään viimeiselle 500 metrille. 6 Elegance Kempe johtaa, 5 Bianca Cheney haastaa sitä rinnalla. 4 Chocolate Chip Chip on johtavan takana, 1 Amanda Duo toisessa ulkona, 3 iskee eteenpäin, 8 River Tempest. Se on hyvässä vauhdissa. Numero 1 Amanda Duo on puolestaan seuraamisvaikeuksia. Sisältä kääntää toiseen ulos 4 Chocolate Chip Chip. Kaadutaan loppu suoraan. 6 Elegance Kempe jatkaa kärkipaikalla. 5 Bianca Cheney haastaa hyvin. 4 Chocolate Chip Chip olisi yllättäjä. V5 iskee kirja kolmatta. Kärjessä kuitenkin Elegance Kempe kontraa. 5 Bianca Cheney on sen tuntumassa. 4 Chocolate Chip Chip on kolmantena. Toinen V5-kohde menee numero 6 Elegance Kempe ja Ari Moilanen. Viimeinen puolikas 14.5, sista 514.5. Seuraavasta lähdöstä poissa 10 ja 12, numeroa 14 ajaa Hannu Torvinen ja 8 minuuttia verryttelyaikaa. 8 minuuttia tiidat värma upphästarna. Följande lopp kommer sedan till defilering och 10.12 är strukna. Nummer 14 körs av Hannu Torvinen. Neljännen lähdön voittaja on hevonen numero 6 Elegance Kempe, Ari Moilanen, voittoaika 15.4. Segertiden 15.4 för häst nummer 6 Elegance Kempe.
Siinä oli jo etukäteenkin ajateltuna mielenkiintoinen lähtökiiritys ja itse nähtynä sitten ehkä vieläkin mielenkiintoisempi. Esa oli päättäväisen näköinen keulapaikalla, mutta Ari painoi hiileen. No joo, Esalla lähti hyvin liikkeelle. Kyllä mä näin, että ei Hannu-Pekka edes yritä lähteä. Ja en mä tiedä sitten, painoiko se Esa hevonen vaan sitten. Se on vähän kova luin suusta, että on mäkin sillä ajanut. Että, no sitten päästiin keulaan, että kyllä se vähän hirvitti, että hevos latauko takana ja kova joutui vetää tuohon loppuun. Monella olisi jo tullut uskon puute tuolla takasoran lopussa, kun näytti, että se Esa ei anna periksi millään. No joo, ehkä. Mulla ei. Ei tullut ja tiesit mitä teit. Kommentti tämän päivän esityksestä. No ihan huippusuoritus. Tämä on kyllä mahtava hevonen, että heti pitkältä tauolta, sairasta tauolta, niin pystyy tuommoiseen esitykseen. Onnittelut hienosta voitosta. Kiitos paljon. Tämä ilta on ainakin Ari Moilasen nyt hevosella Elegance Kemp voittaja kehässä ja onnittelemassa Jaajon ravibussin matkassa tullut SPR:n veripalvelun henkilökunta. Onneksi olkoon myöskin Tere Invest Stockholm AB Ruotsi ja valmentaja Minna Kangas. Ja näin vielä parhaat onnittelut illan Tamma-tähti. Hän on Elegance Kemp. Minna Kangas, valmentaja, hoitaja, parhaat onnittelut ja ohjastaja Ari Moilanen. Tulojärjestys kokonaisuudessaan on 6-5-4-6-5-4 ordningsföljden i mål. Ja raportointi V5:stä toisen lähdön voittaja numero 6 Elegance Kemp oli toiseksi eniten pelattu. Peliprosentti 24-31 ja kappaleita 51 439, arvo 5 euroa 10 senttiä. Rapportering från V5-spelet nummer 6 Elegance Kemp var näst mest spelad med procenten 24-31. Radar 51 439 och värdet 5,10. Seuraava lähtö esittäytyy 2 minuutin kuluttua. Tähän väliin tulokset. Voittaja 6 Elegance Kemp, Ari Moilanen 15-4. Toinen 5 Bianca Journey 15-6. Kolmas 4 Chocolate Chip Chip 15-8. Neljäs 7 Arctic Love 15-8. Ja keskeytetään tototulosten vuoksi, eli voittajakerroin hevoselle numero 6 on 2.66. Sijat 1.60, 2.57 ja 4.60. Kaksari 6.5, kerroin 10.84.
ja vaihto 27 006,50 €. Finnarodset 266, spepoplats 160, 257,460, kombinationodset 10,84. 27 650 spelade man i detta lopp. Viides oli numero 8 River Tempest 15,8. Kuudes numero 1 Amanda Duo 15,9. Seitsemäs numero 3 Kassulet 19,7. Ja väliajat 11,5, 14,0, 19,0 ja 14,5. Häst nummer 6 Elegance Kemp segrade med Ari Moilanen i sulkin och tiden blev 15,4. 2,5 Bianca Journey 15,6. 3,4 Chocolate Chip Chip 15,8 och 4 nummer 7 Arctic Love 15,8. Ja pyydetään esittelyn seuraava lähtö. Kultakeramiikasta kaikki kodin astiat arkeen ja juhlaan nyt kätevästi verkkokaupasta osoitteesta kultakeramiikka.fi. Ja Kultakeramiikka on sponsorina tässä seuraavassa lähdössä. Tasoitus ajo lämmiverisille 2100. Tässä pelataan troikkaa ja se on kolmas V5 kohde tänä iltana. Poissa 10.12 ja numero 14 ajaa Hannu Torvinen. Kultakeramiikka lopet kommenut i defilering lopp 5. Handicap för varmblod 2100. Vi spelar troikka här. Och 10-12 är strukna. Häst nummer 14 körs av Hannu Torvinen. Lähtöön 5 minuuttia, start om 5 minuuttia. Ja muistutan vielä siitä, että viides lähtö on troikkalähtö, eli nyt troikat peliin, 10 ja 12 eivät ole mukana.
Lähtöön aikaa 3 minuuttia, start om 3 minuutter. Kaksi minuuttia lähtöön, start om 2 minuutter. Yksi minuutti, en minuut. Neljäkymmentä viisi. Kolmekymmentä. Viisitoista. Illan viides lähtö, kultakeramiikka, troikka lähtö ja V5:n kolmas kohde. Tasoitus ajo lämminverisille 2100 metriä, poissa 10 ja 12, numero 14 ja Hannu Torvinen. Vichor nu lop 5. Lähtö hyväksytään. Lähtö laukattu murolle 2, Ykroli 6, Ultrasonic Kemp, kärkeen 3, Victory Claudiosen taakse 2, suosikki 1, Emilias Lili, 4, Kiotto Dono on 3. sisällä, 4. sisälle suosikki 7, Queen Streamline. 3, Victory Claudio jatkaa kärkipaikalla, nyt sen rinnalle 1, Emilias Lili, sitten tulee 4, Kiotto Dono, parikymmentä rakoa, 7, Queen Streamline, sen tuntumassa 5, Ella Wendy, joka on 3. suosikki, tämä takana 4. suosikki, 8, Con Affetto. Avauspuolikas numero 3, Victory Cloud, 15.5. Reipas avaus Voltista, 5. lähtöön, troikka lähtöön, 3. V5 kohteeseen, 1.5 kierrosta matkaa maaliin. Johtava taksi on pudottanut uudemman kerran, 1 Emilias Lili, 4 Kiotto Dawn, 3 sisällä, nyt toista eteenpäin suosikki 7 Queen Streamline, tasaisesti rastittu kohde V5 pelissä.
toisessa ulkona 5 Ella Wendy, kolmas ulkona 8 Kona Fetto, neljäs sisällä 13 No Niin No. 9 Winkan väliravaa neljännessä parissa ulkona, kaarrutaan etusuoraan. Kärki kaksikkona 3 Victory Cloud, 7 Queen Streamline, tälle kaksikolle 1000 metriä 18,5. Viides ulkona 14 Wartburg, kuudes ulkona 2 Ykrolli, seitsemäs ulkona 11 Lord of Fifons, viides sisällä 15 Easy Weapon ja sisärataa viimeisenä 6 Ultrasonic Kemp. Tallikaarre V5:n kolmannessa kohteessa on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja 3 Victory Cloud jatkaa kärkipaikalla rinnallaan 7 Queen Streamline. 8 Kon Afetto iskee nyt kirja kolmatta, kun kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. 5 Ella Wendy on toisessa ulkona, 1 Emilias Lili seuraa johtavaa, kolmannella on kirjassa myös 9 Winkan väli. Kärki kolmikolle, kolmas puolikassa 17,5 ja johdossa jatkaa 3 Victory Cloud, sen rinnalta väsyy 7 Queen Streamline, 8 Kon Afetto prässää nyt kärki hevosta. Kärki kaksikko menee vauhdilla, kun on 400 metriä matkaa maaliin, 1 Emilias Lili tulee kärki kaksikon tuntumassa, 4 Kiotoro on kolmantena sisärataa pitkin, on 250 metriä matkaa maaliin. 3 Victory Cloud on johtanut koko matkan, mutta 8 Kon Afetto antaa sille isoa painetta, 1 Emilias Lili kääntää myös toiselle radalle ja 8 Kon Afetto kärkeen. Runsaat 100 maalia ja 8 Kon Afetto johtaa, tekee samalla eroa. 3 Victory Cloud tsemppaa sisällä, sitä haastaa 1 Emilias Lili. Näiden kahden kohdalla tiukempaa, 1 Emilias Lili kakkoseksi, ykkösenä 8 Kon Afetto. Viimeinen 500 tultiin 14.0, sista femyra 14.0. Verryttelyaika käynnistyy 8 minuuttia ja sen jälkeen lähtö 6, joka on päivän duon ensimmäinen kohde. Päivän duon lähdöt 1 ja 2, siis lähdöt 6 ja 7 ja toisesta duo kohteesta poissa 5 ja 11. Kultakeramiikasta kaikki kodin astiat arkeen ja juhlaan. Nyt kätevästi verkkokaupasta osoitteesta kultakeramiikka.fi. Ja kultakeramiikka lähdön voittaja on numero 8 Kona Fetto Marko Heikari ja voittoaika 17.2. Seger tiden 17.2 för häst nummer 8, Kon Afetto. Kon Afetto tuli tähän starttiin 4 laukkastarttia alla. Mitäs se tänään innostui ravio menemään? No en tiedä. Tänään saatiin hyvä juoksu ja saatiin ajaa aika sellainen rauhallinen oma juoksu, niin nyt mentiin ravio koko matka. Ja miehestä kyllä huokkui tuolla loppukurvissa ja suoralle tultaessa semmoinen varman päälle ajo. No joo, tietysti, että näytti tuossa, kun pääsi johtava rinnalle, että tämä otti heti otteen ja kaikki oli niinku siinä vaiheessa jo aika varmaa, että sitten kun tietää, että tämä on jaksava hevonen, niin tämä tulee hyvin perille asti, niin ei ollut mitään huolta siinä. Suomi TV-selostuskopista huomioitiin monenlaiset varusteet tuolla päässä hevosen varmistamiseksi. Oliko niitä varusteita lisätty tähän starttiin? No nyt oli laput sillä, mutta en mä tiedä, onko sillä kauheasti muut niin kuin vaikutusta, että samanlainen se oli ajaa nyt kuin ennenkin, että niitä laukkoja vaan välillä tulee. Pohjattomat tuntuu olevan voimavarat, kovasti onnea voitosta. Kiitos paljon.
Ja onnittelut menee myös Päivi Pitkäselle sinne Söderkullaan, eli Konnafettoon Päivin kasvatti ja valmentaa myös itse tätä hevosta. Ja kultakeramiikasta on voittaja onnittelemassa Jari Ruuskanen. Vielä parhaat onnittelut Konnafetto, Päivi Pitkänen ja Marko Heikari. Tulojärjestys on 8-1-3, otta et tre ordningsföljden i mål. Ja Toto tuloksiin Konnafetto voittaja kerroin numerolle 8 oli 4.71. Sijapeli 2.57, 1.84 ja 3.12. Kaksari 8.1, kerroin 13.42. Troikkayhdistelmä 8.1.3. Kerroin 162,32. Lähdönvaihto oli 21 101 ja troikkavaihto 45,567. Vinnar oddset för häst nummer 8 var 471. Kombination 257, 184 och 342. Kombination i femte loppet alltså var 8-1, oddset 13-42. Troika spelet 8-1-3, oddset 162,32, omsättning 21,101 och troika omsättning 45,567. Esittelyyn aikaa 1 minuutti, 6. lähtö valmistautuu. Ja raportointi V5:stä. Kolmannen kohteen voittaja numero 8, Konnafetto, poissa 10 ja 12. Se oli neljänneksi eniten pelattu ja prosentti 14.02. Kappaleita 21 820, arvo 12 euroa. Tredje loppet i V5-spelet vanns av häst nummer 8 Konnafetto, strukna 10 och 12. Hästen var fjärde mest spelad, procenten 14,02.
stycken 21820 och värdet 12 euro. Ja seuraavana esittelyyn tulee illan kuudes lähtö, V5:n neljäs kohde ja päivän duon ensimmäinen lähtö. Black Horse Biofarm Oy lähtö ja ryhmää jo lämmiverisille 2100 metriä, kaikki 10 valjakkoa mukana. Sjätte loppet Black Horse Biofarm Oy och första i duospelet linjelopp för varmur 2100 meter och alla 10 hästar är med. Ja lähtöön aikaa 5 minuuttia. Start om 5 minuutter. Hetken kuluttua myöhästyneenä esittäytyy numero 5 Tannerman Can. Neljä minuuttia lähtöön ja kyseessähän on duo, ensimmäinen kohde. Ja vielä muistutan, että duon toisesta kohteesta poissa hevoset 5 ja 11. Esittäytyy numero 5. Här defilerar häst nummer 5 Tannerman Can och Mika Fors. Lähtöön nyt aikaa 3 minuuttia. Start om 3 minuutter.
Lähtöön 2 minuuttia, start om 2 minuutter. Yksi minuutti, e-minuut. -45. 30. 15. 6. Horse Biofarm Oyn lähtö on nyt vuorossa. 6. lähtö päivän duon. 1. kohde. Lop 6. Nuituren. Kuudennen lähdön 4V5 kohteen starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään, 2 IC ampuu kärkeen, 4 Humble Brewline toista rataa ja 3. kaarteeseen suosikki 5 Tannerman Can. Kärjessä kakkosuosikki 2 IC ja Tanervan käänne kyselemään kärkipaikkaa ja se irtoaa suosiolla. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoraan ja 5 Tanervan käännä suursuosikki kärkeen. Kakkosuosikki 2 IC seuraa johtavaa, sitten 1 Reddingman on 3. sisällä, 4. sisällä, 3. suosikki 4 Humble Brewline. Takasuoraan mennään ja suosikki avaa puolikkaan 11.5. Räväkkä avaus on 1,5 kierrosta matkaa maalin 6. lähdössä 4V5 kohteessa päivän duon avauksessa 5. sisällä 3. Alisa Laukko. Toista rataisen rinnalla 1. 10 Super Sprinter, toisessa ulkona 9. Sun Hills Columbus. Sisärataa 6. 8 Montalbano, 3. ulkona 6 Les Croisus ja porukan päättää sisärataa pitkin 7. Joker Royal. Kovan avauksen jälkeen vauhti selkeästi rauhoittunut, 5 Thunderman Can jatkaa kärkipaikalla, 2 IC on sen rinnalla. Tämän rinnalle on edennyt toisen radan letkan vetäjä 10 Super Sprinter, 9 Sun Hills Columbus on toisessa ulkona. 1000 metriä aikaan 16.0, toinen puolikas 20.5 vauhtinen. Lähdetään viimeiselle kerrokselle, 6 Les Croisus 3. ulkona, 4. ulkona 8 Montalbano, 1 Reddingman 3. sisällä, 4 Humble Brewline 4. sisällä, 5. sisällä. 3 Alislaukko ja porukan päättää 7 Joker Royal. Tallikaari on 800 metriä matkaa maaliin ja suosikin tahtiin mennään. 5 Tanervan Can jatkaa johtopaikalla, 2 IC seuraa sitä. 10 Super Sprinter on nyt johtavan rinnalla. 9 Sun Hills Columbus toisessa ulkona. 1 Reddingman 3. sisällä, 3. ulkona 6 Les Croisus. Takasuoraan mennään ja 3. puolikas 16.0.
Lähdetään viimeiselle 500 metrille kuudennessa lähdössä 4C5 kohteessa päivän duon avauksessa ja 5 Thundermankin jatkaa johtopaikalla. 2 IC Liftaisen kannoilla, 10 Super Sprinter putoaa kärki 2K vauhdista, 3 Kiri 9 Sunhills Columbus perässään, 6 Les Croisos, 3 sisällä 1 Reading Man. 300 on maaliin ja 2 IC heittää haastetta numero 5 Thundermankin, joka on suuri suosikki, mutta 2 IC tulee halukkaasti rinnalle, on 200 metriä matkaa maaliin ja 2 IC on saamassa yliotetta, mutta 5 Thundermankin sisällä vastaa. 2 IC on kuitenkin saanut selkeän otteen, tekee jo pikkaisen eroa sisällä. 5 Thundermankin on kakkosena, 3:nneksi tiukka numero 1 Reading Man ja 4 Humble Blue Line välillä, mutta 1 on 2 IC. Viimeinen 500 tultiin 12.00 Sista Femundra. Verryttelyaika jälleen 8 minuuttia ja esittäytyy 7. lähtö. 5:11 poissa tästä lähdöstä. Femmo elva struknai följande lopp som defilerar om 8 minuter. Black Horse Biofarma Oy-lähdön voittaja on numerolla 2 juossut IC ja voittoaika 15.3. Segert Hest nummer 2 IC Hannu-Pekka Korpi 15.3. Tätä esitystä kun katselin, niin oikein rupeaa ihmettelemään, että miksi täällä esillä ei ole enempi voittoja taulussa. No ei nyt vaan ole, että annettakoon menee vähän silloin, kun sitä itseä huvittaa. Että en oikein tiennyt tänäänkään, mitä odottaa, kun painoi aika paljon lämmityksessä, sitten kun löysi, se ei mitään tapahtunut. Mutta se oli kyllä aika terävä tänään tuohon starttiin. Oliko tuo lämmityksen painaminen syy siihen, että määrätietoisesti halusit selän eteen? No joo, että kyllä mä ajattelin, että mä päästän Mikan siihen. Niin. Viimeisessä kurvissa sitten hyökkäykseen, eli et ollenkaan viimeiseen asti kyttäillyt sitä kirireikää. Luottohevosen oli ilmeisesti jonkinmoinen. No joo, et se menee siinä kurvissa lujaa. Vähän meinaan tuossa himmaa tuossa, kun sataa ennen maaliin, mutta tuossa kurvin se meni kyllä tosi lujaa tänään. Eikä se pahemmin näyttänyt sivulle himmaa, vaan kovasti onnea. Kiitos. Ja onnittelut Star Racing Oy Vihdistä, hevosen omistaja, valmentaja Pekka Korpi. Ja Black Horse Biofarm Oy lähdön voittaja onnittelemassa Heikki Kirveslahti ja Tiina Kauhanen Biofarm Oystä ja Jarkko Lehtinen Ulhosta. Kunniakierroksella Black Horse Biofarm Oy lähdön voittaja, numerolla 2 juossut IC ja Hannu-Pekka Korpi. Onneksi olkoon.
Ja hevosen hoitaja on myös Hannu-Pekka Korpi, omistaja Star Racing Oy-valmentaja Pekka Korpi. Tulojärjestys kokonaisuudessaan on 2, 5, 4, 2, 5, 4, ordningsföljden i mål. Ja tilanne V5 pelissä, kun numero 2 IC voitti neljännen kohteen. Se oli toiseksi eniten pelattuja prosentteja 13,48. Kappaleita 4859, arvo 54,10 €. Nummer 2 IC segrade och var näst mest spelad, 13,48 spelprocenten. Radar 4859 och värdet 54,10 €. Ja tototulokset myös nähtävissä, eli voittaja kerroin numerolle 2 oli 5,56. Sijapeli 1.38, 1.10 ja 1.95. Kaksariyhdistelmä 2.5 antaa kertoimen 4.68. Vaihto 29 041.50. Finnarodset 5.56, spelpoplats 1.38, 1.10, 1.95. Kombination 4.68. Och man spelade 29,41,50 €. Kaksi minuuttia on esittelyyn aikaa. 2 minuuttia. Seitsemäs lähtö valmistautuu. Sjunde loppet gör sig klar för defilering. Black Horse Uudenmaan upein 2011. Karsinat juostaan keskiviikkona 30. päivä marraskuuta ja finaali lauantaina 10. joulukuuta. Minuutti esittelyyn, tässä tulokset, lähtö 6. Voittaja 2 IC, kilometri voittoaika 15,3. Toinen 5 Tanner Mankan 15,4. Kolmas numero 4 Humble Brewline 15,7. Neljäs 1 Readingman 15,7. Viides 3 Alislaukko 15,7. Kuudes 6 Les Croisos 16,2. Seitsemäs 7 Joker Royal 16,3. Kahdeksas 8 Montalbano 16,5. Yhdeksäs 9 Sunhills Columbus 17,4. Ja hylättiin numero 10. Super Sprinter. Vinnarhäst nummer 2 IC 15-3. 2-5 Tanneman Can 15-4. 3-4 Humble Brewline 15-7. 4-1 Readingman 15-7. Och 5-3 Alice Laukko 15-7. Ja väliajat lähdössä olivat 11-5, 16-0, 16-0, 12-0. 11-5, 16-0. 16.00. Tervetuloa esittelyyn illan 7. lähtö, tasoitusajo kylmäverisille 2100 metriä. Ensimmäinen kohde V4 ja duon toinen kohde V5 päätös, poissa 5 ja 11. Sjunde loppet, andra i duo spelet, första i V4, sista i V5, strukna 5 och 11.
Lähtöön 5 minuuttia, start om 5 minuutter. Lähtöön on nyt aikaa 3 minuuttia, start om 3 minuutter. Kaksi minuuttia, 2 minuuttia. Yksi minuutti, en minuut. Systeemi. 45. Kolmekymmentä. Viisitoista.
7. lähtö on nyt vuorossa kylmäveristen 2100 metriä, poissa 5 ja 11. Lop Shu. Lähtö hyväksytään. Suosikki 2 Provinssi hakee johtopaikkaa. Pääsee kärkeen. 1 Kume 2 suosikki johtavan kantaan. 8 Kihus 4 suosikki on kolmannessa sisällä. 3 Rinssi Eversti ravaa toista rataa ensimmäisenä. 4 Liinalinkki kiertää sitä kolmatta. 4 sisällä on 12 Tuiskis. 5 sisällä 10 Turon Valo. Nyt kolmanteen ulos. 3/6 Hiskappi, kun toisen radan letka vetäjäksi on kiertänyt 4 Liinalinkki, 3 Rinssi Eversti toisessa ulkona, 6 Hiskappi, 3 ulkona, 4 ulkona, 9 Ruletto. Se on V5:n kolmos suosikki. 2/9 vetää keulassa suosikki numero 2 Provinssi ja 1,5 kierrosta matkaa maaliin V5:n päätöskohteessa V4:n avauksessa ja nyt kiertää numero 6 Hiskappi johtavan rinnalle. 1 Kume jatkaa johtavan takana, 4 Liinalinkki toinen ulkona, 8 Kihus kolmas sisällä, 3 ulkona, 3 Rinssi Eversti, 4 sisällä 12 Tuiskis, 4 ulkona 9 Ruletto, 5 ulkona 7 Joiviri. Tätä seuraa 14 Kokeva. Sisärataa 50 Turon Valo ja porukan päättää sisärataa pitkin 13 B Vilunki. Etusuoraan tullaan ja tullaan numeron 2 Provinssi johtaessa. 1 Kume seuraa sitä, 6 Hiskappi toista rataa ensimmäisenä, 28.0 tuhannen metrin väliaika. Tasaista on menty, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 Liinalinkki toisessa ulkona, 8 Kihus kolmas sisällä, 3 ulkona, 3 Rinssi Eversti. Seiskee nyt kirja kolmatta, kun kaadutaan tallikaarteeseen ja 900 metriä on kärjellä matkaa maaliin. 9 Ruletto seuraamaan puolestaan. Kolmannena radan letkassa numeroa 3 Rinssi Eversti. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoraan ja 2 Provinssi johtaa, 1 Ture seuraa, 6 Hiskappi tämän rinnalla ja 3 Rinssi Eversti etenee tämän rinnalla puolestaan kolmatta perässään 9 Ruletto, kolmatta myös 14 Kokeva. Kolmas sisällä 8 Kihus, toisessa ulkona 4 Liinalinkki, kolmas puolikas mennään aikaan 27.5. Tasaista hieman alle 2.8 menty 1,5 kierrosta lähdetään viimeiselle 500 metrille. 2 Provinssi on johtanut koko matkan, 3 Rinssi Eversti haastaa nyt rinnalla, 1 Kume seuraa johtavaa, 3 kärjen rinnalla 9 Ruletto. Sen takana 14 Kokeva, tätä seuraa kirissä 13 P Vilunki, Kokeva laukkaa, näin P Vilunki pääsee etenemään toiseksi, 3 rataa pitkin sisältä nostaa toiseen ulos 8 Kihus. Kaadutaan loppusuoraan ja 2 Provinssi johtaa, 3 Rinssi Eversti on sen rinnalla, 9 Ruletto, 3 kärjen rinnalla ollaan loppusuoralla ja 2 Provinssi johtaa, 3 Rinssi Eversti haastaa hyvin ja 3 tekee hyvin pitkää kirjaa myös 9 Ruletto. 3 rinnan tullaan, tasainen rintama kuin 50 metriä matkaa maaliin, 2 Provinssi, 3 Rinssi Eversti on saamassa yliotetta, se kärkeen, 9 Ruletto laukkaa, mutta ykkönen on 3 Rinssi Eversti. Viimeinen puolikas 23.0, Tsukutreenol, Sista Femmra. Ja nyt käynnistyy viimeinen verryttelyaika tänä iltana 8 minuuttia.
ja esittäytyy lähtö 8, joka on käsiohjelman mukainen. V4:n toinen kohde. Ja seitsemännen lähdön voittaja on numerolla 3 juossut Rinssieversti Seppo Markkula ja voittoaika 26.8. Hestymä 3 segrademetiden 26 otta. Kun tätä lähtöä sivussa seurasi, niin kaiken piti olla pedattu suosikki Provinssin voittoa varten. Miltä se tuntui Rinssieverstin rattailla? No joo, että se pääsi keulaan. Se on hyvä hevonen, mutta kyllä nämä lähdöt täytyy aina ajaa. Ja tänään hevonen oli kyllä meillä tosi hyvä ja ollut pitkään jo sitä, että ihan oikein se osoitte, se meni voittoon. Missä kohtaa sä rupesit uskomaan siihen? No tuossa loppusuoraan puolessa välissä, niin vedin noi laput siinä, niin hevonen vielä pykäs siinä, että siinä alkoi vähän tuntua siltä. Miten iso apu tälle hevoselle noista vetolapuista on? No kyllä se siinä vähän aina hötkähtää sitten, kun ne vetää. Mutta hevonen on kyllä loistokunnossa ollut nyt pitemmän aikaa. Että se on niin kuin suuri syy, että pärjät. Onnea. Kiitos. Rinssieverstin omistaja on Talli Frances Kuopiosta ja valmentaja Pertti Puikkonen. Parhaat onnittelut vielä Rinssieversti ja Seppo Markkula. Ja voittaja onnittelemassa Suomen ravitallilaisia ja siellä varsinkin Ella Tunturi, joka juhlii tänään 13-vuotis syntymäpäivänsä. Onneksi olkoon Ella sinulle myös, mikä sen parempi kuin juhlia synttäreitä raveissa. Ja näin lähtee kunniakierrokselle Rinssieversti. Onnittelut vielä Rantasalmelle. Siellä Talli Makkonen on hevosen kasvattaja. Virallinen tulojärjestys kokonaisuudessaan on 3, 2, 1, 3, 2, 1, Ordningsföljden Imol. Maalilaukan takia hylättiin hevonen numero 3 ruletto ja se sijalta 3. Häst nummer 9 ruletto diskvalificerades på grund av galopp i mål. Placeringen borde ha varit 3. 3, 2, 1, Ordningsföljden Imol. Ja V5 on myöskin tätä myöten ratkennut, eli 9, 6, 8, 2 ja 3. Rinssieversti numero 3, viimeisen kohteen voittaja. Se oli viidenneksi eniten pelattu, prosentilla 8,08, kappaleita 1145, arvo 229,80 €. Den rätta V5-raden i kväll blev 9, 6, 8, 2 och 3.
Rinsie Vestihäst nummer 3 segrade i sista loppet och var femte mest spelad med procenten 8.08. Radar 1145 och utdelas 229 €80. Totalisaattori tulos lähti 7, voittaja kerroin 12.22. Sijat 2.29, 1.31 ja 1.88. Kaksari yhdistelmä 3.2 kerroin 11.92. Ja duo yhdistelmäksi tuli 2.3, duo kerroin 65.17. Lähdön vaihto oli 29 631 ja duovaihto 19 203 €80. Vinnar oddset 12.22, spel på plats 2.29.31.188. Kombination 11.92. Duo utdelningen blev alltså oddset 65.17. Omsättningen var 19.203 €80 och man spelade i loppet 29.631. Kahdeksas lähtö valmistautuu esittelyyn. Vajaa minuutti aikaa esittelyyn, lähtö 8. Sitten mennään illan V4:een. V4-pelissä vaihto 69 001 €60. Jakosumma 44 851 04. Ensimmäisen lähdön voittaja numero 3. 7% pelattu, siis 7 peliprosentti pelattu 417.08 ja kerroin 107.53. Omsättningen i kvällens V4-spel 69 001 €60. Utdelningssumman 44 851,04. Första V4-loppet segrades av häst nummer 3. 7% spelad 417,08 och oddset 107,53. Kahdeksas lähtö. Ryhmä ajo lämmiverisille 2100 metriä, kaikki 8 hevosta mukana. Åttonde loppet linjelopp för varm blod 2100. Alla 8 hästar är med. Ja 5 minuuttia lähtöön, start om 5 minuuttia. Tulokset
lähtö 7. Voittaja 3, Rinssi Eversti, kilometriaika 26.8. Toinen 2, Provinssi, 26.8. Kolmas 1, Kume, 26.9. Neljäs 10, Turon valo, 26.3. Viides 8, Kihus, 27.2. Kuudes 12, Tuiskis, 26.7. Seitsemäs 14, Kokeva, 26.4. Kahdeksas 7, Joiviri, 28.1. Yhdeksäs 4, Liinanlinkki, 28.2. Kymmenes 13, Bevilunki, 27.2. 11. numero 6, Hiskappi, 29.0. Ja numero 9, Ruletto, hylättiin maalilaukasta. Vinnar häst nummer 3, Rinssi-Eversti, 26.8. 2.2, Provinssi, 26.8. 3.1, Kume, 26.9. 4.10, Turon valo, 26.3. 5.8, Kihus, 27.2. Oschette nummer 12, Tuiskis, 26.7. Häst nummer 9, diskvalificerades på grund av galopp i mål. Ja kerrataan vielä väliajat. Kun lähtöön on aikaa 3 minuuttia, 3 minuuttia till start. 29.0, 28.0, 27.5 ja 23.0. 29.0, 28.0, 27.5 ja 23.0. Lähtöön on nyt aikaa 2 minuuttia. Start om 2 minuuttia. Suomen hevosenomistajien keskusliiton 35-vuotisjuhlaseminaari Teivon ravintolakatsomossa perjantaina 30.9. kello 18-21. Aiheena on raviurheilun tila nyt ja tulevaisuudessa. Seminaari on avoin keskustelutilaisuus. Paneelissa ovat SHKL:n ry:n puheenjohtaja Jari Leppä, Hippoksen toimitusjohtaja Pekka Soini, Fintoton toimitusjohtaja Markku Breider, ammattivalmentajia edustava Tuomas Korvenoja ja Jukka-Pekka Kauhanen, harrastajavalmentaja ja kasvattaja Kimmo Niemelä, ravihevoskasvattajat ry:n puheenjohtaja Eeva Eerola sekä Teivon raviradan toiminnanjohtaja Harri Jussila. Kysymyksiä voi panelisteille laittaa etukäteen myös osoitteeseen shkl@columbus.fi. Toivomme runsasta osanottoa ja rohkeaa keskustelua ajankohtaisista asioista. shkl@columbus.fi. Ja lähtöön aikaa 1 minuutti. Neljäkymmentäviisi. Kolmekymmentä. Viisitoista.
Lähtövuorossa on illan 8. lähtö. Ryhmä ajo Lämminverisille 2100 metriä. Ja kyseessä on V4:n toinen kohde. Lop Otta, George New, o startbilen i rörelse. Kahdeksannen lähdön toisen V4-kohteen starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 Feel Q, 3. suosikki kärkeen, 5 Hannes Prayer haastaa sitä ulkoa, suosikki 7 In This Corner, 3 rinnan mennään ja vauhti on kovaa. 5 Hannes Prayer kyselee johtopaikkaa numerolta 3 Feel Q ja saane vai saako, se nähdään hetken kuluttua kyllä. 5 Hannes Prayer kärkeen, 7 In This Corner saman tien johtava rinnalle vaatimaan vauhtia, 3 Feel Q seuraa johtavaa, sitten on runsaat 20 rakoa numero 4 Chukin's Day. Kärki vie vauhdilla ja avauspuolikas, se mennään 0-8-0. Syksyiseen iltaan todella räväkkä avaus kärkeen, suosikki 7 In This Corner, 1,5 kierrosta matkaa maaliin V4:n toisessa kohteessa 8. lähdössä. 5 Anne Sprayer seuraa johtavaa, 3 Feel Q, 3 sisällä, vauhti rauhoittuu, näin muut tavoittavat kärki kolmikon, 4 Chukin's Day 4 sisällä. Nostaa nyt toisen radan letkan vetäjäksi. 6 Rimbey Fay toiseen ulos, 3 ulkona 1 King of the Spears, se on V5:n kakkossuosikki. Tätä seuraa puolestaan 8 Undercover Photo neljännessä ulkona. 5 ulkona 2 Rich Game, etusuoraa tullaan ja kärki 2 kolle 1000 metriä 13.5. 5 Anne Sprayer on nostanut johtavan rinnalle, 7 In This Corner on kärjessään, 4 Chukin's Day toisessa ulkona, 3 Feel Q seuraa johtavaa, 6 Rimbey Fay 3 sulkona, 4 sulkona, 1 King of Spaders, 108 Undercover Photo ja porukan päättää 2 Rich Camp. Tallikaarre 800 metriä matkaa maaliin V4:n toisessa kohteessa ja suosikin tahtiin mennään. 7 In This Corner johtaa, 5 Honest Prayer on edelleen rinnalla, 3 Feel Q seuraa johtava, 4 Chukin's Day 4 suosikki on toisessa ulkona, nyt iskee kolmannesta kiriin, 6 Rimbey Faystä seuraamaan kirissä, 1 King of Spader ja näiden rinnalle heittää vielä 2 Rich Camp. 17.0 on kolmannen puolikkaan väliä, joka lähdetään viimeiselle 500 metrille, hyvässä vauhdissa on aivan ulompana 2 Rich Camp. Tiukka nippu on kaarteessa, 7 In This Corner johtaa, 5 King of Spader prässää, 6 Rimbey Fay kolmatta, 4 2 Rich Camp vai taitaa olla viidennellä, sillä sisäpuolella on 1 King of Spader. 6 Rimbey Fay on siirtynyt kärkeen. Sitten 1 King of Spader, 2 Rich Camp. Pahoin väsyy 7 In This Corner. Kaarutaan loppusuoraan. Loppusuoralle ensimmäisenä 6 Rimbey Fay. Olisi pikku yllättäjä V4 peliin. Kakkossuosikki 1 King of Spader haastaa rinnalla. Ja hyvässä kirjassa on myös 2 Rich Camp on kakkosena. Ei ole vielä antanut periksi. On kolmantena siis. Ykkösenä 6 Rimbey Fay, kakkoseksi 1 King of Spader, kolmanneksi 2 Rich Camp, 6 Rimbey Fay. Viimeinen puolikas 15.5, Sista 515. 9. lähtö valmistautuu esittelyyn. Lop 9 jos ei klar för defilering. Esittäytymässä numero 6 Rimbey Fay, Pekka Talli, Imatra Lappeenranta ja rattailla Tapio Perttunen. Hetken kuluttua
tulojärjestys. Ja tässä onnittelut, Tapio Perttunen, Rinpei Fei on voittaja ajalla 15.1. Ja 9. lähtö valmistautuu esittelyyn. Vihepalvelu Totomaatti tiedottaa. Verkkopalvelu Nettimaatissa talletusten tuplaus torstaista sunnuntaihin. Tuplaamme talletuksesi 30 euroon saakka. Lisäksi myös normaali bonusjärjestelmä on käytössä. Klikkaa itsesi kotisivuillemme ja lue lisää totomaatti.fi. Tulojärjestys on tässä lähdössä 8-6-1-2. 6-2 ordningsföljden i mål. Yhdeksäs lähtö saa tulla esittelyyn. Ryhmä on jo lämminverisille 2100 metriä ja lähtö käsiohjelman mukainen. Tässä pelataan troikkaa ja lähtö on kolmas kohde illan V4:ssä. Troikka loppetlop nie, linjelop för varmblod 2100 meter alla 12 hästar emed. Troikka lähtö 9 saa tulla esittelyyn. Lähtöön 5 minuuttia, start om 5 minuuttia. Tulokset. Lähtö 8. Voittaja 6, Rinpei Fei 15.1. Toinen 1, King of Spader 15.1. Kolmas 2, Rich Kemp 15.3. Neljäs 8, Undercover Photo 15.4. Viides numero 4, Tsugins Day, 15.4. Kuudes numero 5, Honest Prayer, 15.9. Seitsemäs numero 3, Feel Q, 16.0. Ja kahdeksas numero 7, In This Corner, 17.6. Vinnarhest numero 6, Rinpei Fei, 15.1. Tuo numero 1, King of Spader, 15.1.
trea nummer 2 Rich Kemp 15-3 och fyra nummer 8 Undercover Photo 15-4. Ja väliajat 08, 0, 13, 5, 17, 0 ja 15, 5. Tiidänä vaan 08, 0, 13, 5, 17, 0 ja 15, 5. Lähtöön 3 minuuttia, start on 3 minuuttia ja tässä tulos totalisaattorista lähtö 8. Voittaja kerroin 15,10, sijat 2,51, 1,91 ja 2,93. Kaksari 6,1 kerroin 30,99. Lähtövaihto 21 782 ja 50. Vinarodset 15 tie, spelpoplats 251, 191 och 293. Kombination 30,99 och omsättning 21 782,50. Ja V4:sta tietoja myös, eli toisen kohteen voittaja numero 6. 6% pelattu 38,80, kerroin 1155,95. Andra V4:n vanssa vs nummer 6. 6% spelar 38,80 omset oddset 1155,95. Lähtöön 2 minuuttia, start om 2 minuuttia. Yhdettätoista kertaa järjestettävä Totopelien SM-turnaus kiertää lokamarraskuussa Suomen raviradoilla. Toto SM-karsintaturnauksia järjestetään 8 kappaletta ja jokaisen karsinan 2 parasta pääsee Toto SM-finaaliin, joka järjestetään Vermossa 19. marraskuuta. Täällä Vermossa karsintaturnaukset järjestetään keskiviikkona 12.10. ja lauantaina 22.10. Lisätietoja löydät osoitteesta toto.fi. Yksi minuutti lähtöön, start on E-minuutti. Neljäkymmentäviisi. 30. 15. Lähtöauto on lähtenyt liikkeelle illan 9. lähdössä. Lämmiveristen ryhmä 2100. Kaikki 12 valjakkoa mukana. Vichornu lop nie.
9. lähdön 3. venlos kohteen troikkalennon starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 2 Sahara Prima Sheet, ulkoa 6 Mad Big Girl, 5 First Miracle tulee toista rataa seuraavana sisällä 1 Asan T. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa, nelosuosikki 2 Sahara Prima Sheet kärki paikalla, 6 Mad Big Girl on sen rinnalla, johtavan takana 1 Asan T, toista rataa 5 First Miracle, 9 High Hopes kolmas sisällä, kolmas ulkona kakkosuosikki 3 Wind Farming, tätä seuraa suosikki 4 Abandoned Fire neljäntenä toista rataa pitkin. Avauspuolikas ja se mennään aikaan 12,5. Kova avaus myös 9. lähtöön troikka lähtöönä, nyt hehkuttaa 3. eteenpäin 7 Rainbow Zorro. Rainbow Zorro lyhyellä matkalla hakee kärkipaikan, on johdossa kun on 1400 metriä matkaa maaliin, 2 Sahara Prima Sheet seuraa, 1 Asantee kolmas sisällä, 4 sisällä 9 High Hopes. Toista rataa ensimmäisenä 6 Mad Big Girl, ollaan kaartumassa etusuoralle, 5 First Miracle toisessa ulkona, kolmas ulkona, 3 Wind Farming ja suosikki 4 Abandoned Fire kolmatta eteenpäin. Etenee vauhdikkaasti ja on hakemassa paikkaa johtavan rinnalta, etusuoraa tullaan ja 7 Rainbow Zorro 1000 metriä aikaan 16,5. 4 Abandoned Fire on kiertänyt johtava rinnalla, kun viimeinen kerros käynnistyy. Kolmannessa venäläiskohteessa troikka lähdössä. 2 Sahara Prima Sheet seuraa johtavaa. 6 Mad Big Girl ravaa toista rataa toisena. Ja Abandoned Fire antaa brassia numerolle 7 Rainbow Zorro. 1 Asantee kolmas sisällä. Siellä on kolmannessa ulkona 5 First Miracle. Toisella ensimmäisenä 6 Mad Big Girl. 4 ulkona 3 Wind Farming. 5 ulkona 11 Linda Wind, jota seuraa 10 Black Lender. Viimeistä kertaa takasuoraan 7 Rainbow Zorro, 4 Abandoned Fire rinta rinnan, kolmas puolikas 15,5. Hyvää vauhtia pidetty 1,5 kierrosta, lähdetään viimeiselle 500 metrille ja Abandoned Fire prässää. 2 Sahara Prima Sheet on nostanut toiseen parin ulos, hyvässä kirissä on nyt 3 Wind Farming, kakkossuosikki kirii vahvasti kolmatta kun ollaan loppukaarteessa. Sitä seuraa kirissä 11 Linda Wind, kärjessä 7 Rainbow Zorro, 4 Abandoned Fire johtava rinnalla. 3 Wind Farming on kolmannella, 1 Asanteen johtavan takana kääntää nyt toiseen ulos, kun kaadutaan loppusuoraan. 4 Abandoned Fire, 7 Rainbow Zorro ei ole antanut periksi, vaan vastaa. 1 Asanteen on toisessa ulkona bussissa, kolmatta tulee 3 Wind Farming. 4 Abandoned Fire kärkeen, sitten on tasainen rintama, josta 1 Asantee on puikkaamassa kakkoseksi. Tiukaksi menee kakkonen numeron 3 Wind Farming kesken, mutta ykkönen on 4 Abandoned Fire. Viimeinen puolikas 17.0, sista 500, shutton 0. Illan viimeinen lähtö, joka päättää V4:n, on ryhmää jo kylmäverisille 2100 metriä. Poissa tästä numero 5 Ruukeri ja numeroa 3 Hipi Lyyli ajaa Kari Venäläinen. Fronkvelen sista lopp, Estryken hest nummer 5, nummer 3, Joisav Kari Venäläinen. Ja lähtö valmistautuu esittelyyn. Ja esittäytymään tulossa 9. lähdön troikkalähdön voittaja, numerolla 4 juossut Abandon Fire, omistaa Manne Grönstrand Turusta, Jaana Pilpola valmentaa ja Harri Koivunen ajoi voiton ajalla 16.6. Sexton Sex, Segertide.
tulojärjestys on virallisesti 4-1-3. 4-1-3 ordningsföljden i mål. OP Pohjola Ravit Kaustisella sunnuntaina 2.10. kello 14 alkaen. V4 lähdössä suosikkina Ellan Kymppi, radoille paluun tekevä Villiari Auraus ja Sävelen Arttu. Tasokas Hippoksen nuorten sarja 3- ja 4-vuotiaille Memory Leader, Quick Love, Hillary, Sing Forever. Mainitakseni muutamia. Tervetuloa siis Kaustiselle sunnuntaina 2.10. kello 14. Lähtöön 5 minuuttia, start on 5 minuuttia. Ja tototulokset lähtö 9. Voittajakerroin 2.20, sijat 1.40, 3.67 ja 2.47. Kaksari 4.1, kerroin 29.85. Troikkayhdistelmä 4.1.3, kerroin 138.73. Troikan vaihto oli 42 017 ja vaihto lähtöön 13 185. Viina rodset 220, spel på plats 140, 367, 247. Kombination 29,85. Troikka 4-1-3, omsättning, förlåt, oddset 138,73. Otroika omsättning 42,017 euro. Omsättningen är loppeva 13,185. Ja tässä tulevat tulokset 9. lähdöstä. Voittaja oli numero 4 Abandon Fire 16-6. Toinen 1 Asante 16-7. Kolmas 3 Wind Farming 16-7. Neljäs 7 Rainbow Zorro 16-8. Viides 11 Linda Wind 16-9. Ja tähän väliin tiedoksi lähtöön aikaa 3 minuuttia, start on 3 minuuttia. Kuudes oli lähdössä numero 8 Dakota 17-1. 7.10 Blacklander 17-2. 8.2 Sahara Prima Sheet 17-2. 9.12 Armstrong Trans 17-3. 10.9 High Hopes 17-6.
11.5 First Miracle, 17.9 ja 12 numero 6 Mad Big Girl, 18.0. Väliajat 12.5, 16.5, 15.5 ja 17.0. Nyt on lähtöön 2 minuuttia. 2 minuuttia lähtöön, start om 2 minuutter. Vinnar häst nummer 4, Abandon Fire, 16.6. 2.1, Asante, 16.7. 3.3, Wind Farming, 16.7. 4.7, Rainbow Zorro, 16.8. 5.11, Linda Wind, 16.9. Och 6, nummer 8, Dakota, 17.1. Mellan tiderna 12.5, 16.5, 15.5, 17.0. Ja V4:ssä voittaja oli kolmannessa kohteessa numero 4, 35% pelattu 30 ja kerroin 1495,03. Ja lähtöön on nyt aikaa 1 minuutti, start on 1 minuutti. Neljäkymmentä viisi. Kolmekymmentä. Viisitoista. Ja kymmenes lähtö on nyt lähtövuorossa. Auto liikkuu. Ryhmä ajo kylmäverisille 2100. Poissa 5, numeron 3 Hipilylin rattailla. Kari Venäläinen. Vichor nu. Lop tie. Kymmenennen lähdön V4:n ja illan päätöksen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 hiipilyyli vauhdikkaasti liikkeelle, hakee johtopaikan kakkosuosikki 4 Rompi heti haastamaan ja ulkoa suosikki 6 AT Vekkulise kolmatta kaarteeseen. Sen sisäpuolella toista rataa 2 Sylvina, sisällä 1 Sipas, joka on V4:n kolmos suosikki ja kärkeen 4 Rompi. 3 hiipilyyli seuraa, 1 Sipasi kolmas sisällä, toista rataa ravaa ensimmäisenä 6 AT Vekkuli, toisessa ulkona 2 Sylvina, kolmas ulkona 7 Pokali. Pääporukassa viimeisenä 8 Jennin Mörkö kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoraan ja kärkipaikalla jatkaa numero 4 Rompi. 3 hipilyyli seuraa, avauspuolikas ravataan 25,5. Reipas avaus myös V4:n päätökseen, 6 AT Vekkuli V4:n suosikki ravaa toista rataa ensimmäisenä. Kolmas sisällä 1 Sipasi, toisessa parissa ulkona 2 Sylvinä, kolmas ulkona 7 Pokali, 10 metriä rakoa numeroon 8 Jennin Mörkö. Takakaarre 1300 metriä matkaa maaliin ja kovan avauksen jälkeen vauhti selkeästi rauhoittuu. 4 Rompi jatkaa kärkipaikalla, 6 AT Vekkuli on edennyt sen rinnalle. 3 Hipilyyli seuraa johtavaa, 2 Sylviinä toisessa ulkona, 1 Sipasi kolmas sisällä, 7 Pokaali kolmas ulkona ja pääporukan on tavoittanut numero 8 Jennin Mörkösiravaa 4. sisällä. 1000 metriä aikaan 26,5, lyhyt laukka numerolle 7 Pokaali.
Lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 4 Rompi johtaa, 6 ATV-kuli johtava rinnalla, 3 Hipilyyli seuraa johtava, 2 Sylvina on toisessa ulkona, nyt laukkaa puolestaan 8 Jennin Mörkö jää muista paljon. 1 Sipasi on kolmas sisällä, 3. ulos edennyt uudemman kerran 7 Pokaali. Talli 800 metriä matkaa maalinen, 4 Rompi johtaa edelleen, 6 ATV-kuli tulee rinnalla, näin kakkos- ja ykkössuosikki rinta rinnan, 3 Hipilyyli seuraa johtavaa, 2 Sylvina on toisessa ulkona, 1 Sipasi kolmas sisällä ja kolmannessa ulkona jatkaa 7 Pokaali, muistaan jäänyt 50 metriä numero 8 Jennin Mörkö. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja kärki kaksikolle, kolmas puolikas 28,5. Hyvää vauhtia on pidetty myös 10. lähdössä, illan viimeisessä lähdössä Venelosen päätöksessä, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy, 4 Rompi jatkaa kärkipaikalla, 6 ATV-kuli pysyy sen rinnalla. Seuraamisvaikeuksissa on 3 Hipilyyli, tämän takana pussissa 1 Sipasi, 3. iskee kirja 7 Pokaali, kun toisella myöskin 2 Sylvina on kärkikaksikosta jäänyt, on 300 metriä matkaa maaliin ja kärkikaksikko rintarinna. Nyt iskee kirja 1 Sipasi, joka on saanut sisältä kiritilaa. Runsaat 200 maaliin, 4 Rompi johtaa. 6 ATV-kuli on sen rinnalla. 1 Sipasi tulee toista rataa pitkin. Kärkikaksikolla on kuitenkin 5 metrin kaula, numero 1 Sipasi. 4 Rompi on johtanut koko matkan. 6 ATV-kuli tulee ja haastaa rinnalla. 1 Sipasi tulee aivan ulkoa. 3 viuhka tulee, 50 metriä matkaa maali. 6 ATV-kuli punnertaa parhaiten. Sitten 1 Sipasi tulee kakkosmatsiin, ykköseksi 6 ATV-kuli. Viimeinen puolikas 28.0, sista femmunra 28.0. Ja voittaja on vahvistettu ja se on Marko Heikarin hevonen numero 6 ATV-kuli. Paljon onnea Mikko Seuri ja Asko Vertanen, korjaaja Miehikkälä ja valmentaja Asko Vertanen. Ja näin myös Marko Heikari nousi tänä iltana kaksoisvoittajaksi. Siitä paljon onnea. ATV-kulin voittoaika 27.7. Tjugushushu, vinnar tiden. Tulojärjestys on kokonaisuudessaan 6-1-4, 6-1-4, var ordningsföljden i mål.
Ja samalla luetaan vielä tulokset tähän viimeiseen lähtöön. Eli voittaja numero 6 AT Vekkuli, kilometriaika 27.7. Toinen 1 Sipasi, 27.8. Kolmas 4 Rompi, 27.8. Neljäs 7 Pokali, 28.6. Viides 3 Hipilyyli, 29.0. Kuudes 2 Sylviina, 30.6. Ja seitsemäs 8 Jennin Mörkö, 31.8. Väliajat 25.5, 26.5, 28.5 ja 28.0. Häriresultaatten siista loppet Vinnar Hest nummer 6 AT Vekkuli Tjugushushu. Tvåhet Sipasi Tjugushu-8. Trea Fyra Rompi Tjugushu-8. Och Fyra Sju Pokali Tjugu-8-6. Mellan tiderna 25.5, 26.5, 28.5 och 28.0. Ja hetken kuluttua vielä Toto-tiedot viimeisestä lähdöstä. Todetaan, että seuraavat ravit täällä Vermossa keskiviikkona 5. päivä lokakuuta kello 18.30. V5 bonus ja Levi Cup -karsinta tuolloin vuorossa. Ja ensi viikolla Vermossa ajetaan siis myöskin 9. päivä kello 17.30 ja silloin vuorossa Ulhon ilta. Oikea B4-rivi tänä iltana 3, 6, 4 ja 6. Viimeisestä lähdöstä oli poissa numero 5 ja peliprosentti 41. Pelattu 27, kerroin 1661,14. Den slutliga V4-raden 3646, 41% och spelat 27, oddset 1661,14. Tulos totalisaattorista lähtö 10. Voittajakerroin numerolle 6 oli 2.11. Sijat 1.07, 1.17 ja 1.13. Kaksari 6.1, kerroin 4.18. Ja vaihto lähtöön oli 18.949,50 €. V4:n vaihtohan oli 69.160 ja tuo kerroin tulikin jo tuossa 1661,14. Toton kokonaisvaihto tänä iltana 399.631,90. Illan kokonaisvaihto 804.553. Vinnar oddset 2,11, spelpo plats 1,07, 1,17 och 1,13. Kombination 4,18 och omsättning i loppet 18.949,50 €. Och oddset i V4-spelet var 1661,14. Totalt i totalisatorspelet spelade man ikväll 399.631,90 €.
Och hela kvällens omsättning 804 553. Ja tässä kaikki Vermosta tällä iltaa. Toivotan mukavaa illan jatkoa teille ja hyvää kotimatkaa tietenkin kaikille. Ja tavataan jälleen ensi keskiviikkona kello 18.30 V5 bonus ja Levy Cup karsinta. Vi tackar alla för ikväll och önskar trevlig fortsättning på kvällen. Godnatt.